Hello, metsi on pakpeja. Jälleen. Ainio. Odotapas hetki. Niin on, mitä on pitäkään tehdä? Niin jälleen jatkuis tää 100 vauvaa haaste ja... Ja me saatiin viimeksi nuo ja toi itkee ja tällöin tuskalla ensi ja, tai tätä jaksoa, kun nää kehittyy ja kasvaa, niin oh my god, somebody gonna die. Lopeta se nukkumaan, mitä sä voit nukkua, kun se huutaa? Ricardo, sä et oo tuossa minnekään, jos et hoida mun lapsia, sä et oo tuossa minnekään. Oh my god, mä just... Sitten sullekin mä vaihdan sen vaipaa ja jää. Tästä on aivan kauhea. Tää mun nainen varmaan kuolee seuraavalla jaksolla. Juhlapyhä. Laskut. Mä olin unohtanut laskut kokonaan. Tämä huutaa, niin mun ajatukseni menee aivan pipaariksi kirjaimellisesti. Ja sit kun saat, niin sä voit nukkua ehkä. Oh my god, kuka nyt itkee, please? Ei itkemistä, I can't take it anymore. Sun liikkuminen on pian hyvää. Sit sun pitää pottaa ja sit puhuminen, okei. Okay. Ei liikkuminen, mielikuvitus. Liikkuminen, potta, puhuminen, sit mä voin ikäännyttää. Mä voisin ostaa kahvinkeittimen, koska tästä ei muuten tuu mitään. Toi siis mun mammani tarvitsee kahvinkeitintä. Mä voisin ottaa kofeiininaattorin tuohon. Noin. Voila! Ja nyt sitten ehkä hän jaksaa paremmin. Koska mun pitäis nyt olla... Oh no, se on kauhea pissihätä. Ehkä sä otat vaan kahvia. Keitä kahvia. Ja sitten siivoppas noi kimmeltävät lautaset, niinku täällä on... Tää on tosi sotkusta, niinku tosi sotkusta. No niin, synttärit on pian, älä huoli, toi mun naikkonen tarvitsee, hän tarvitsee hoitoa. Hän on silloin vissi kuumetta pahimmillaan. Se on aivan ding dong. Pitäisikö mun huolestua, hän on aivan ding dong. Ja toi lapsi haisee, koska hän on pissinyt housuun. Sun kahvin keittämisessä menee aika kauan. Miksi Konsta on surullinen, pitäisikö mun huolestua? Konsta, are you okay? Oh no, ne molemmat haisee, huutaa. Tule hoitamaan nämä lapset, mä en kestä tätä huutamista, please, snalla, stop it. Koska tämä huutaminen on tuskaisaa, kiitos. Mä voisin kutsua kylään tänne nyt tämän tahvon, niin sanotusti. Tää on lapsikammoinen tää tyyppi. Lapsikammoinen on talossa, missä on lapsia. Alright. No tämähän on niin kuin tosi niin kuin sakaan senkaan tehtyä lapsia. This not good, jaa. Hyi, toi poika haisee vaan pierulle. Lopeta se ja ota annos ja Miksi ton nainen tee mitään? Mä tainnut sulle paljon asioita. Tänään synttäriä. Ihanaa, mä saan kasvattaa noin isommaks. Itse asiassa mä laitan ne sängyt samantien ja kasvattaa ne samantien. Mä en kestä tuolla itkemistä enää. Oh my god, onnenpäivä. Noi, se toi tommonen sänky. Minkä mä saisin toisen sängyn silleen, ettei se... Pääseekö toi yksi enää sänkyyn? No mua ei kyllä kiinnosta, pääseekö sängystä... Tai itse asiassa kyllä mua kiinnostaa, pääseekö sängystä pois. Se olisi aika huolestuttavaa, se ei pääsisi. Hetkonen. Mähän voisin ikäännyttää sut jo. Oh my god, mähän voisin ikäännyttää tuota tytöä. No mä ikäännytän se pian. Teidät mä nyt ikäännytän saman tien. Mä en jaksa enää tätä teidän kamalaa itkukuoroanne enää, joten te ikäännytte. Teistä tulee isoja poikia. No niin, ahaa. Eli tosta tulee ton näköinen Mike. Ja sitten tämä pitää tehdä silleen, että mä en taaskaan katosin. Minkä mä otin? Hänestä tuli enkelimäinen lapsi. Voi miten söpöä, hän on kinkeri myös. Läkiot. Ja sitten siinä hyinus tulee tosiaan yhtäkkiä siellä. Oi, kattokaa mikä Fleda. Oh my god. Mutta ei yhtäkkiä kaksi niitä vauvoja ton kehtoon. No niin, sitten tämä taas. Mä en osunut mihinkään. Ai ei. Vaativa. I don't like this. Hänestä tulee vaativa pörröpää. Koka keikki, sun lapsesi ikääntyy nyt. Hänellä on kaikki kolmosia, joten hänestä tulee iso typy. Mä en tiedä mitä toi tekee, mutta se tanssii siinä ilmeisesti ton musiikin tahtiin. Silleen, olen kämä, kot. Hänestä tulee iso tyttö. Ja sitten ollaankin kympin oppilas. Ehkä, joskus.
Noin se puolsi kynttilät. Minne te menette? Really? Okei, eli nyt mun pitää tämä päättää. Oh hei. Eli tässä näin. Mä en osunut mihinkään. Aika lähelle meni sosiaalista. Mikä? Älykkyys. Okei, hän on älykäs. Ei mä osu näin. Okei, tämä ei ole hyvä juttu. Okei, tästä tuli ilkimys. Ripperino Pepperoni, hän on hurmaava ilkimys ja saavutus. Okei, vanhempia viisaampi tosiaan. Tämä talo vaatii nyt suurennusta. Sä saat tällaisen sängyn, onko se ok? Sen on pakko olla ok, sä oot tosi kallis tällä hetkellä. Oh my god, shotti maniille. Hetkonen, tee läksyjä. Miten sä oot läksyjä, vaikka sä et ois käynyt koulussa? Onks toi niinku hyvä paikka tehdä läksyjä? Toisen sängyllä, kun yrittää nukkua. Ja mä en kato hyvällä sitä, että sä varastit ton. Miks sä varastit sen? Ei tarvitse koomata se. Ja miksi valot sammu? Miks? What? Mitä tapahtuu? Valot meni vaan siellä. Hei, kattokaa, joulupukki tulee. Joulupukki, valkapartaasi, tydytty. Sieltähän vaeltaa ja tonttu Tolianteri tulee perässä. Joulupukki saa olla ehkä yksi isä. Kelakkaa sitä. Joulupukki isänä. Hyi kauhia. Ui, se synnyttää. Sä synnytät. Mene synnyttämään. Se ei kyllä saa kaksosia, koska mä oon kattoo liian vähän TV:tä. Oh, mikäs tyttö? Tuukiainen ja Konsta, joten sen nimi on Candela. No nyt kukaan ei voi enää sanoa, että mä en tehnyt niin kuin peli käskee. Aapo ei tykkää lapsista, minkä takia sitten se on tossa noin. Se on lapsi kammonen ja silti se tykkää tosta lapsesta. I don't get it. Nyt selviää, onko uusi pulla uunissa vaiko eikö. Ja toivon mukaan se on. Oi, se on, yes. Ei sitä kautta lasten kanavaa hippipurei. Eli meitä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mä mahtuu vielä 2. Ja mikäs? Oh my god. Oh my god. Tällä kidioppaalla on kauhea pisuhätä ja kauhea nälkä. Oh my god, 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 god. Entäs sinä? Hyvä, ota säkin annos. Okei, kaikki muuten okei. Tää on tosi rauhallisia lapsia toistaiseksi. Huom. Ja mun pitää sitten taas löytää uusi mies. Niinku... Mitä? Tuolla mielestä kaatuu joku just. Mut mun pitää oikeesti taas löytää mies, ellei mä saa lastenohjelmilla jotain aikaan. Ooo, kattokaa. Toi kattoo tuolta lastenohjelmista, noi kattoo sohvalta ja syö jotain justo makaronispakettilitkua. Eli seuraavana aamuna mä saan tosta yhdestä. Mun pitää tehdä siihen kakkuja valmiiksi, koska mulla ei oo kakkua. Okei, äippä. Sulla on kaikki hyvin, joten teepäs keikki. Sun pitää kokata jo valmiiksi kakku, koska toi boy täyttää pian vuosi ja sitten sä voisit siivota sen. Sitten voisit vaikka maalata leikkisen maalaus. Noin, nyt se kakku on valmis. Nyt tuo huutaa. Täällä haisee kuin jossain viemärissä. Mä en saa olla tietää, miltä täällä haisee. Vessanpönttö on vihreänä. Täällä on lautasia. Ja mitä muuta? Ihme, täällä on puhdasta. No. Toistaiseksi täällä on puhdasta. Ja sitten, kun on aamu, me yritetään pongata lumihiutaleiden seasta joku mies. Pikkuinen Sampo viettää tänään vuosia, koska meidän Sampolla on kaikki 3:1/4. Kelakkaa sitä, hän on iso boy. Ei, tämä on suuri jymyuutinen ja suuri päivä meidän Sampollemme, joka muuttuu. Ja suuri päivä mulle, eli ei tämä, kuka toi on? Sampo. Okei, kuka tämä on? Oudon näköinen tuli. Mut okei, eli tämä. Täältä näin mun pitää valita joku. Mä en osunut mihinkään. Sullekin älykkyys. Jasso. No sitten täältä. Eli täältä tulee joku näistä. Alright. Eli mikä se on? Lukutoukka. No hänestä tulee hyvin viisas. Okei, Samposta tuli. Hänestä tuli nähtävästi todella tällainen söpö pikku poika. Vähän isänsä näköinen jopa. Näillä on kyllä mukavaa näillä. Toinen on potalla päästämässä jotain ihmeääniä ja toinen pelaa jotain... Mä en tiedä, mikä tää peli on, joku muistipeli nähtävästi, mitä se pelaa. Se edes koskeni ja ne kääntyy silleen, what?
Okei, sai oikein, jee! Mä muistan, kun mä pienää pelasin tommosia muistipelejä, mutta korteilla, koska ei ollut mitään teknologiaa. Ja sitten sun pitää kutsua kylään myös se tyyppi, koska meidän pitää tutustua. Ei, mitä? No siinä on se joulupukkikin. Mitäs jos tehdään pappapukista yksi isukki? Oikein, pappapukki tulee olemaan yksi isä, niin kuin näin. Näin. Joulupukista tulee hau-hau-pukki, isukkipukki. Hei, sun pitää nyt jatkaa sen kokkaa, se palaa pian. Mä en halua tänne tulipaloa sen takia, että pukki tulee tänne. Tänään synttärit, tänään synttärit, tänään synttärit, tänään synttärit. Sinä ikäännyt nyt. Oh my god, ikäänny. Kiitos. Mikä susta tuli? Siis mikä tosta tuli? Ihminen. Ei näin. What? Why this? Vallaton! Oi, tätä me odotettiinkin. Vallatonta tyttöä talouteen. Nice. Ja sitten alkaakin flirttiminen joulupukin kanssa. Niin kuin sille romantiikkaa tulee. Oi, kehu ulkonäköä. Pukki, olet aika komea ukki. Pukki, olet aika komea ukki. Hyi kauhia. No niin, potalla käynti is danso dinso. Ja sitten sun pitää kokata kakku. Koska täällä on nyt kolme juttua kolmosena, koska mä oletan, että se on puhuminen, potta, liikkuminen. Ja ne on kolmosia, joten let's do this. Oh, totta rikkoo tän TVn. Mitä ihmettä tapahtuu? Mitä kummaa? Älä nyt mene siihen. Mä voin lapsella korvata ton. Korjaa? Joo, eiku joo. Hei, älä nyt itke. Älä itke, älä itke. Mä tiedän, sulla on nälkä. Mä annan sulle ruokaa. Älä itke. Nää kaikki itkee. I don't know what to do. Mä en tiedä minne... Rakkovika. No. Se nainen pissi housuihinsa. Joo. No korjaa se. Tämä on kauheaa. Tää menee aivan kauheasti niinku silleen... Tyytyy tuot kutjoo! Patsi se on kutjaa, että hän ikääntyi. No niin, bravo! Mä sain kolme ikäännytettyä tällä jaksolla. Se on kudikudikudjaa. Toivottavasti tää oli oikee. No sitten tämä piirre otetaan ekana. Kaikki on älykkäitä. Wow. Kaikki on hyvin älykkäitä. Oh no, taas huonot piirteet. Okei, tästäkin tuli ilkeä. Mulla on tosi ilkeitä lapsia täällä. Se näytäkin tosi ilkeältä. Mä oon sitä mieltä, että jaksoa tältä erää tähän. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa painaa Matti Matti, jos te tuskanavalla muistakaa painaa tilausapulaa. Siellä on 1500 plus pelivideota ja tältä erää se olisi moikka!